Tervetuloa Hutunkikästin toiseen jaksoon. Mä oon Jasmina Poutiainen, Liikuntakeskus Hutungin yrittäjä ja toimitusjohtaja. Lisäksi vastaan muun muassa Hutungin coachingista ja ryhmäliikunnoista. Me ollaan täällä podcastissa avaamassa hyvinvointiin liittyviä keskusteluja, joita oikeasti olisi hyvä käydä rehellisesti, rennosti ja ilman mitään turhia kiiltokuvia. Tänään mulla on vieraana mun ystävä Eve jo toista kertaa nyt sitten, koska ensimmäinen podcast meni pilalle. Me ollaan siis aikoina opiskeltu yhdessä merkonomiopinnoissa. Sitten me ollaan välissä vähän kadottu elämän varrella ja löydetty uudelleen toisemme näin aikuisiällä. Nykyään meitä yhdistää myös yhteinen tekeminen hyvinvointimessut Hutungissa. Tässä jaksossa me puhutaan meidän terveysongelmista, jotka on pysäyttäneet meitä pitkin meidän elämää, miltä tuntuu silloin, kun sun oma keho ei toimikaan niin kuin ennen ja miten hyvinvointi on alkanut sen jälkeen tarkoittaa ihan muita asioita kuin suorittamista. Jos etsit motivaatiota, samaistumista tai tunnet olevas vähän hukassa oman jaksamisen kanssa, niin silloin tämä jakso on sulle. No Eve. No Jasu. Kiitos, että olet täällä ja annat aikaasi taas minulle ja luotat minuun. Joo, luotin viimeksi, se oli virhe. Kiitos tästä sitten. Kuinka kauan sä tulet kuulemaan tästä, niin se on kauan. Se on kauan. Kyllä, mä uskon sen. Mutta onneksi mun ei tarvitse koskea noihin, koska siitäkin tultaisiin kuulemaan. Niin, joo. Kyllä se on aina silleen, että onneksi mun motivaatio ei lakannut siihen. Ja mulla olisi varmaan lakannut ihan sama. Jos olisi pitänyt niinku uudestaan itse lähtemässä, tämä oli nyt sitten selvä merkki ylemmältä taholta, että tätä ei kannata niinku tehdä. Että minä en nyt ole luotu tekemään podcastia. Joo. Kyllä. Joo. No, ymmärrän, mutta minä olen sitkeä siis. Joo, se on hyvä, että toinen meistä on. Mä opettelen sellaista. No on mulla jonkunnäköistä sitkeyttä kyllä, että niinku riippuu asiasta, mutta vähän ehkä semmoista just niinku pitkäjänteisyyttä niinku siihen tekemiseen. Niin sellaista opettelen. Tässä nyt se on mun tämän vuoden sellainen juttu. Okei, ihana kuulla. Siinä meillä kaikilla on aina kehitettävä. Jep. Lähdetään jakson aiheeseen, eli terveysvaivoihin. Meillä on siis molemmilla ollut kaiken näköistä tässä pitkin elämää, niin haluatko sä lähteä ensin kertoa, että mistä sä olet nyt sitten kärsinyt tässä vaikka viimeisen 10 vuoden aikana? Mulla alkoi ongelmat kilpirauhasen kanssa, no en muista nyt vuotta, siitä on aikaa, yli 10 vuotta helposti, ehkä ei 15 vuotta, mutta jotain siihen väliin, 10 ja 15 vuoden väliin. Ja kilpirauhasen ongelmat alkoi siis kun mä tulin raskaaksi. Ja molemmat, mulla oli alkoi 2 raskautta, molemmat meni siis kesken ja sen ensimmäisen raskauden aikana sitten alkoi nämä kilpirauhasarvot menemään ihan miten sattuu. Ja ne oli jotenkin sillä mä en edes muista, mutta oli sillä vähän niin kuin sellaiset käsittämättömät, että niitä ei edes kuuluisi olla sellaiset niiden arvojen. Ja niitä sitten niinku siinä seurailtiin ja mulla oli jotenkin silloin sellainen sitten niinku fiilis, että mä en halua ruveta niinku mitään lääkitystä nyt niinku tässä käyttämään, koska mä jotenkin ajattelin, että se liittyy nyt niinku siihen raskauteen ja siihen, koska ei mulla aikaisemmin ollut niinku mitään ongelmia kilpirauhasen kanssa niinku ollut. Että se liittyy niinku siihen raskautumiseen ja näin ja toki ne ei sitten niinku palautunut heti, vaikka ei ollut enää mitään raskausmateriaalia tuolla kohdussa ja näin, että kyllä se sitten kesti, mutta mä sitten halusin katsoa, että mihin se siitä itsestään tavallaan, tai ei nyt itsestään, mutta sillä tavalla, että kun mä elin kuitenkin terveellisesti ja näin, että palautuuko ne sitten normaaliksi. Niin, että itse normalisoituu ne. Joo, ja kyllähän ne sieltä normalisoitu. Sitten ihan, että se oli nyt ilmeisesti sitten tähän raskauteen liittyvää, mutta sittenhän mulla on se myöhemminkin käynyt näin ja ne on ollut sitten sillain semmoisissa tosi stressaavissa jotenkin elämän vaiheissa, että sitten ne on
taas mennyt miten sattuu ne. Ja se on mennyt yleensä sitä aina sinne vajaatoiminnan puolelle. Ja miten sä oot niinku tunnistanut sen? No siitä, että rupeaa vaatteet kiristää ja väsyttää ja on koko ajan huono fiilis, vaikka tekee tavallaan niitä samoja hyviä, kivoja asioita itselle tai yrittää tehdä, mutta ehkä se motivaatio ei sitten niinku, se ei niinku riitä ja ei tekee mieli kauheasti kaikkea makeata. Ja tietysti se johtuu sitten väsymyksestä, jos se ei palaudu kunnolla, se lähtee niinku semmoinen kehä tavallaan niinkö sitten, mutta joo. No, tähän yhdistää meitä, koska siis mullahan on kanssa se kilpirauhassa nimenomaan se vajaatoiminta. Ja tunnistan kyllä siis noita oireita, että kyllä siis se oli jännä, mä en niinku huomannut itse sitä, että kun ne oli ne arvot niinku päin prinkkalaa, mutta sitten just niinku kuukautisvuotohäiriöitä ja sitten oli just painonnousua kanssa ja ehkä siis se aivosumu tai semmoinen, että ei niinku enää pystynyt niinku selkeästi ajattelemaan. No vaikuttihan se tietysti niinku kynsiin ja hiuksiin ja en usko, että on vieläkään parantunut siitä, niinku, että mutta joo, se on kyllä tosi niinku laaja tavallaan se oire katras, mikä siitä niinku tulee. Ja sitten kun itse silloin ne arvot tuli, niin nehän oli ihan niinku hullut. Niin sulla oli joku niinku tosi hullut ne? No joo, se oli niinku, mulla oli yli 200 se TSH-arvo ja sen pitäisi olla viitearvoissa maks 4. Niin se oli kyllä niinku tavallaan semmoinen pysäyttävä ehkä itselle, että okei, no että joo, kyllä mun on niinku pakko aloittaa se lääkitys, että kun mä en niinku tunnistanut, että mitä mä teen niinku väärin elämässä. Ja mulla oli kuitenkin jo edellisestä raskaudesta niinku useampi vuosi, että ei se niinku voinut mennä sen piikkiin. Niin, mutta sulla kuitenkin alkoi vasta niinku raskauden jälkeen kans niinku. No kun eihän sitä nyt tiedä, että milloin se alkoi. Niinku. Niin mä sä et muista mitään oireita niinku tavallaan ennen. En mä niinku silleen niinku selkeästi sitä, että milloin alkoi se vaikka se vajaatoiminta. Tai onko se ollut mulla niinku vaikka tyyli ekasta raskaudesta asti. Ja se on vaan pahentunut ja mennyt niinku niin hirveeseen. Mutta kyllä monilla niinku tohon, tiedän niinku just tohon raskauden ympärille, niin siinä tulee niinku noit kilpirauhasen. Sehän on aika kovilla myöskin niinku raskausaikana kilpirauhanen. Niin, ja koko kroppa. Niin, koko kroppa. Mutta sitten just, että kuinka moni sitten käy mittauttamassa tavallaan niitä arvoja. Ja, no eihän multakaan olisi mitattu niitä, jos ei olisi itse vaatinut. Että kyllä se vaatii. Niin, jep. Pitää pitää tavallaan itse niistä oikeuksista, että tutkitaan kunnolla. Ja sitten tosiaan kynenpolilta mäkin sitten siihen testiin vasta pääsin. Koska tosiaan en mä niitä muita oireita niin selkeästi tunnistanut kuin sitten ne vuotohäiriöt, mitä tuli. Niin, kyllä. Kyllä, mutta tämähän nyt on siis semmoinen, minkä kanssa varmaan joutuu elämään loppuelämää, että itselläkin mä veikkaan, että se on varmaan se, että kun 2 raskautta oli niin putkeen, niin olisiko se ollut sitten niin raskas mun keholle. Kyllä. No mut sen kilpirauhasen vajaatoiminnan lisäksi, niin minkälaisia muita terveysvaivoja sulla on ollut? No mun toinen terveysvaiva sit liittyy enemmänkin tommoseen niinku mielenterveyspuoleen. Nämä tuli kyllä siis aika lähekkäin niinku toisiinsa. Toki mä mietin ja oon miettinyt, että onko näillä ollut sit vaikka joku niinku yhteys niinku jollain tavalla, koska kyllähän niinku kilpirauhasen vajaatoiminta sit semmoista masentuneisuutta ja sellaista niinku aiheuttaa. Toki mä en ollut niinku masentunut, mutta kauanhan siitä olisi sitten niinku mennyt. No en muista, useampi kuukausi, ehkä jopa puoli vuotta, ehkäpä vuosi. Nyt on ihan hirvittävän vaikea sanoa jotenkin. Mä muistan, että mun on pakko kertoa sitä tähän, kun mä aina meidän äitille on sillä kun mä kysyn siltä jotain, niin kuin vaikka mun lapsuudesta. Sitten mä oon sillä, että en mä muista. Mä että miten niin, et muista? Niin. Että kyllähän nyt tollaiset asiat pitää niin kuin muistaa. Ja sitten mä oon itse sillä tavalla, että niin kuin joku 10 vuotta sitten mä oon sillä no en välttämättä muista. Ja sitten mä aina mietin, että niin, ja sitten mä vaadin meidän äitiä, että se muistaa jotain, niin kuin, että sä vitsi 30 vuoden takaisia niin kuin asioita. Joo, no niin. Se kummasti alkaa olla armollisempi niille omille vanhemmille kuin itse vanhempi. Kyllä, justiin näin. Ja en todellakaan, just vaikka oma lapsi on 4,5-vuotias, niin en todella muista siis kaikkia asioita. Sieltä nyt mitä on esimerkiksi, en nyt muista tarkalleen, mutta mitä on vaikka äitiä pyytänyt, että kerropas. Sitten se on sillä lailla, että no en osaa, kyllä mä oon sellainen, mitä? Miten niin, että niinku muista ja miten niin, että niinku. Ja sitten jos hän kysyy niinku multa, mä että no vaihdetaanpa aihetta. Munkin 3 lasta kysyy vähän väliin sille, äiti mikä oli mun ensimmäinen sana?
Niin arvaa meneekö ne sekaisin. Niin. Kato vauvakirjasta. Niin, sieltä löytyy. Joo, mutta se on tärkeää, että sitä vauvakirjaa Kyllä. oikeasti niin kuin jaksaisi kirjoittaa. En ole tässä nyt varmaan vuoteen kirjoittanut kauheasti, mutta mä kirjoitan siis puhelimeen ylös nykyään siis, jos mulla tulee jotain sellaisia, mitä mä haluan sitten sinne kirjoittaa, niin sitten on täällä mulla puhelimella niin kuin ylhäällä ja sitten mä siirrän ne joskus hamaassa tulevaisuudessa sitten sinne vauvakirjaan. Mutta joo, no niin, se siitä vuosimuistelosta. Mutta siis niin alkoi tosiaan sitten nämä mun paniikkikohtaus, ahdistus, oireet ja ne tuli siis sillä ihan täysin puskista. Oltiin siis mieheni kanssa tulossa kuntosalilta ja lähdössä juhannuksen viettoon. Ja niin ajettiin sitten autolla tuohon Minimanin pihaan ja yhtäkkiä mä en saanut vaan siis niinku henkeä. Ja mä otin miestä näin niinku kädestä kiinni, koska totta kai mä säikähin sitä asiaa. Ja sitten hän oli ihan sanonut, että mitä ihmettä. Ja sitten mä yhtäkkiä sainkin niinku henkeä. Mä en saanut äsken henkeä. Se oli jotenkin tosi niinku semmoinen, tosi niinku outo se tilanne. En ollut koskaan aikaisemmin niinku tiennyt, miltä ahdistus tuntuu. Yeah. Ja no sitten me käytiin siinä Minimanissa kaupassa ja lähdettiin sinne juhannukseen, tai oltiin lähdössä sinne juhannuksen viettoon, mutta se mun olo ei niin kuin mennyt ohi. Ja tietysti mä ajattelin, että nyt on jotain niin kuin perustavanlaatuista. Niin kuin tässä ongelmaa ei jotain, niin kuin terveys on niin kuin tosi pahasti nyt jotenkin niin kuin rikki. Ja no lähdettiin sitten käymään tuolla päivystyksessä ja lääkäri tutki ja mä kerroin oireet ja näin niin kuin jälkikäteen tavallaan niin kuin just ne mun oireet, niin nehän on niin kuin selkeät ahdistuksen niin kuin oireet, mutta kun ei ollut koskaan ollut sitä ahdistusta, niin ei jotenkaan, ei ymmärtänyt tavallaan sitä asiasta sillä tavalla. Sitten se lääkäri on sillä, että no kyllä hän niin näkisi, että sua niin ahdistaa. Mä että hei kuule, että ei mua ahista, että ei mua niin ikinä ahdistunut. Ja hän oli vaan sillä, että no nyt sitten niin ahdistaa ja tavallaan tyhjin käsin lähdettiin sitten sieltä niin lääkäristä ja en mä oikein silloinkaan vielä sitä niin sillä uskonut, että mä olin siis vakuuttunut siitä, että mulla on syöpä tai joku muu niin vastaava, joka tämmöistä niin oiretta nyt aiheuttaa ja no siinä rupesi menemään sitten eteenpäin aikaa ja niin ei se ei vaan niin mennyt sitten ohi. Että se oli niin tavallaan yötä päivää. Okay. Niin kuin sit se, että toki mä sain niin kuin nukuttua. Oliko niitä hengitysvaikeuksia sit siinä niin kuin enemmänkin vai? Ei, niitä ei niin kuin sit enää tullut. Ei, että se oli vaan niin kuin tavallaan se oli se niin kuin, että tavallaan missä se, kohdassa että kehoa se sitten niin tuntui? Mä en saanut niin kuin henkeä. Niin, että se tuntui täällä niin kuin rinnan päällä. Joo, tässä niin kuin jossakin. Että mä ajattelen, että se oli jotenkin niin kuin, että se sellainen, että no nyt se alkaa. Ja tämä on merkki siitä, että nyt se niin kuin alkaa. Ja sitten se toden totta alkoi ja sitten siitä alkoi jotenkin niin kuin uudenlainen ehkä elämä ja jotenkin rupesi katsomaan sitä elämää niin kuin eri tavalla. Ja se oli myöskin sitä aikaa, milloin mä rupesin sitten jossain vaiheessa, en tietenkään heti, kun munhan piti ensin nyt niin kuin hyväksyä, että mua ahdistaa. Ja mä rupesin miettimään, että no mikä mua ahdistaa. En mä keksinyt mitään, mikä mua ahdistaisi. Mulla oli kaikki niin kuin tosi hyvin. Yeah. Että en mä keksinyt, niin kuin, ei mulla ollut niin kuin mitään tavallaan sellaista. Että, no, mutta voiko se olla just se, että kun kaikki oli niin hyvin? No joo, ja sitä mä oon niin kuin lopulta miettinyt, että kun oma elämä on ollut kuitenkin semmoista aika niin kuin myrskyisää niin kuin siellä niin kuin lapsuudesta lähtien, niin sitten tavallaan just se, että kun on myrskyissä kasvanut, niin tuntuu tyyni pelottavalta. No niin. Niin se voi olla. Mulla oli siinä just nimittäin tosiaan hetki sitten alkanut niin kuin parisuhde ja se oli aivan ihanaa ja hän tuntui niin kuin turvalliselta ja vaikka kyllä me niin kuin tapeltiinkin, mutta hän tuntui silti niin kuin turvalliselta, että mulla ei ollut niin kuin sellaista oloa, että mun pitäisi niin kuin pelätä, että hän tosta niin kuin lähtee. Että se ei sillä niin kuin, ei sellaista ollut, mutta no jokaisen varmaan, että etsitään sitä yhteistä rytmiä, etsitään sitä näin 10 vuoden jälkeenkin vielä sitä ja tällä 15 vuodenkin jälkeen. Sillä lailla, että mikä se meidän yhteinen tavoite nyt onkaan ja mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu, mutta joo. Niin mutta se oli sitä aikaa ja nyt elettiin sitten niinku 2018. Joo. Ja mä muistan vielä, siis se kesä oli ihan järkyttävän kuuma. Se oli niinku todella kuuma, jos mä muistan nyt vuoden oikein. Kyllä mä muistan, joo. Ja niin mua se vitutti.
Mua vitutti se aurinko ja se lämpö ja ihmisten iloisuus ja tiedätkö, se, että mies oli lähdetäänkö vitsi rannalle tai lähdetään, että varmaan tulee tuonne, mä autan kun sataa vettä. Sitten mä voin lähteä. Niin kuin tiedätkö, että se niin kuin mielenmaisema muuttui niin kuin tosi semmoiseksi niin kuin melankoliseksi ja sellaiseksi, niin kuin, että ei oikein saanut niin kuin sitä iloa niin kuin mistään, koska se oma fiilis täällä sisällä oli niin huono ja niin sellainen niin kuin inhottava. Leposyke oli niin kuin yli 100. Mä en voinut enää niin kuin liikkua ja se oli jotenkin niin kuin, se oli aivan siis niin kuin, ihan niin paskaa aikaa, mutta sitten mä niin kuin oon siinä, en niin kuin nyt voisi sanoa, että no näin 10 vuoden jälkeen ajattelen, mitä 8 vuoden jälkeen ajattelen, että vaan kyllä mä niin kuin sit rupesin jo silloin niin kuin ajattelemaan sitä, että tällä on nyt niin kuin joku tarkoitus tällä, että mua ahdistaa. Kyllä. Että ei tämä niin kuin tyhjästä ole tullut, että nyt mun pitää selvittää, mikä mua ahdistaa ja mistä tämä, ja mikä on nimenomaan se juurisyy ja sen takia mä en ruvennut käyttämään mitään lääkkeitä siihen. Ainut lääke, mitä mä suostuin käyttämään, oli terapia. Yeah. Ja mä pääsin sinne terapiaan ja siellä sitten ei ollut tavallaan mitään sellaista, että no nyt käsitellään tätä asiaa. Vaan sitten ruvettiin vaan niin kuin käymään sitä elämää niin kuin läpi sieltä ja en mä muista, niin kuin, että löytyykö sieltä nyt jotain sellaista, että hahaa, tämä on nyt se asia. Niin. Että mä muistaisin varmaan, jos olisi ollut niin kuin semmoinen, mutta ei ollut niin kuin mitään sellaista. Että sitten vaan siinä niin kuin, kun oltiin aikamme niin kuin juteltu ja oli sitten itsekin käsitellyt niitä asioita, mitä siellä juteltiin, niin sitten se siinä 3 vuoden jälkeen niin helpotti. Sait sä sieltä jotain työkaluja? Mä en muista. Sainko mä niinku mitään sen niinku enempiä työkaluja, mutta siis tosi paljonhan ne asiat liittyy just niinku lapsuuteen ja iskään ja kaikkiin niinku näihin niin kuin asioihin ja just siihen sellaiseen, että ainahan mulla on ollut niin kuin äitin kanssa turvallinen olo, mutta kyllähän se, niin kuin se sellainen niin kuin epävakaa suhde niin kuin siihen isään, kaikki koulukiusaamiset, niin kuin kaikki tällaiset on niin kuin muokannut musta niin kuin tietynlaista, mutta se voi olla, että se on ollut vaan mun keholle ja mielelle jotenkin tosi outo tila se, että nyt on niinku rauha ja tässä on niinku vastakkaista sukupuolta oleva ihminen, joka on turvallinen, kehen mä voin luottaa, kuka ei niinku tuosta lähe ja joka on niinku ja ylipäätään lähellä. sä voit olla siinä, tiedätkö, ihan täysin oma itsesi haavoittuvainen. Niin. Koska niinku, siis nyt jos mennään tosi pitkälle taaksepäin sinne meidän merkonomiopintoihin, niin kyllä mä muistan, että sinulla oli aikamoinen suojakuori. Ja en ehkä silloin niin kuin sellaisena Jasminana sitä tunnistanut, mutta nyt tälleen niin kuin jo kaikkea elämänkokemusta ja opiskeluja niin kuin psykologiasta ja mielen hyvinvoinnista, niin kyllä sillä oli ihan hirveä suojakuori. Ja sitten just se varmasti se niin kuin lapsuus ja kaikki just se suhde omaa isääni ohjasi siihen niin kuin ekaan parisuhteeseen. Niin kyllä, joo. Joka oli turvaton. Niin, no se, ei puhuta siitä. Joo. Tai voitaisiin puhua. Niin, mutta siis just se, että tavallaan sit löytyi se rauha, että voi olla niinku haavoittuvainen ja voi olla vähän vielä keskeeräinen ja oma itsensä ja sitten se on turvallinen se toinen, niin kyllä se varmasti on oikeasti pelottanut. Niin, kyllä, että tavallaan jos sen verran niin kuin siitä ekasta parisuhteesta, niin kyllähän se niin kuin, tietysti se oli ensimmäinen parisuhde, se pitää niin kuin muistaa, mutta myös niin kuin tavallaan, että siinä ollaan niin kuin molemmat oltu lapsia vielä niin kuin silloin, mutta että jotenkin tavallaan niin kuin, tiedätkö, se, että sä niin kuin sun ensimmäinen parisuhde on sellainen kuin mitä se niin kuin oli kaikessa hirvittävyydessään, niin tavallaan just niin kuin sen, että niin kuin sen elämän, mitä mä olin niin kuin elänyt, niin sen jatkeeksi tulee tavallaan tommonen parisuhde, mikä se oli. Niin kyllähän se teki niin kuin tosi paljon ja siitä toipuminen on kestänyt tosi kauan. Ja jotenkin tässä nykyisessä parisuhteessa, niin kyllä mun mies on saanut niin kuin osakseen tavallaan sitä traumaa sieltä niin kuin myöskin. Että hänellä on ollut siinä niin kuin tavallaan tehtävä niin kuin se valinta, että mä oon niin, tai että hän on niin kuin siinä ja hän on mun kanssa koska
täytyy myös muistaa se, että mä oon osannut sanottaa tosi hyvin niin kuin hänelle, että jos mä nyt saan jonkun skitsokohtauksen jostain niin kuin asiasta, että mistä tämä johtuu, miksi mä toimin niin kuin tällä tavalla, että jos mä en olisi osannut selittää, mä olisin ollut vaan sillä, että no koska tää on nyt kaikki sun vika ja koska sä oot perseestä, niin ei me oltaisi niin kuin tässä, että kyllä se on vaatinut tosi paljon semmoista niin kuin kasvamista molemmilta. Kyllä, ehdottomasti. Joo, ja sitten mun parisuhde, kun on niin sairaan pitkä, niin meillä on ehkä niinku 3 parisuhdetta tässä meidän 15 vuodessa. Niin, kyllä. Tunnistan ihan selkeästi niinku sen ensimmäisen osan, toisen osan ja nyt tämän 3. osa. No mä sanoisin, että meillä on varmaan niinku 2 osaa ollut. Että meillä on tällä hetkellä niinku aika ennen. No en mä toisaalta oikeastaan tiedä, koska kyllä meidän parisuhde on niinku muokkaantunut tietysti niinku mitä se oli, kun lapsi syntyi ja mitä se on niinku nyt ja mitä se oli ennen. Mutta en mä tiedä. Se ensimmäinen osa oli niin sillä mun mielestä kovin pitkä. Että sit mä sanoisin, että me varmaan elellään tässä nyt niinku sen toisen ja 3. jotenkin niinku välimaastoa. Niinku ehkä. Joo. Ihan varmasti. Uskon. Okei, no mut siis tuliko sulle semmosia niinku, tuliko sulle paineita siinä niinku, kun sä just koit, että aurinko paistaa ja ihmiset on rannalla ja sulla on niinku semmoinen fiilis, kun olisi marraskuu. Tai niinku, että oispa marraskuu. Niin. Ja synkkää ja sataisi vettä, niin tuliko sulle niinku paineita sitten niinku muiden vaikka sosaalisesta mediasta tai just siitä? Joo, tuli. Siis mä siis, jos mä olisin sellainen tiedätkö, että mulla tuli itsestäni mieleen sellainen, että tältä varmaan tuntuu ihmiseltä, joka kirjoittaa kaikkea paskaa toisista tuonne someen. Niin totta. Mä en tehnyt sitä. Joo. Mä en todellakaan tehnyt sitä, mutta tavallaan se olo on vaan niin surkea. Se on niin surkea ja jotenkin tiedätkö, sä vaan haluisit, että susta tuntuisi taas normaalilta. Niin. Ja vaikka mitä sä tavallaan teet, niin se ei auta. Ja se ei ole pikajuoksua. Se ei todellakaan, vaan se oli maratoni. Nimenomaan. Että yleensäkin, jos ajatellaan jotain tämmöistä muutosasiaa tai elämäntapamuutosta tai muuta, niin se on yleensä maratonia. Ja mä en muista sanoinko mä äsken, että tosiaan mä en halunnut nyt lääkkeitä sen takia ruveta kokeilemaan, koska mä ajattelen, että mun tapauksessa mä ajattelin, että tää on ohimenevää. Ja myöskin se, että ne lääkkeet olisi vaan vienyt sen terävimmän kärjen siltä mun pahalta ololta. Ja mä jotenkin ajattelin itse silloin, että mun pitää nyt jotenkin, että tältä musta nyt pitää tuntua, vaikka mä en olisi jotenkaan halunnut, että musta tuntuu siltä. Mutta mä ajattelin, että täällä on joku tarkoitus ja kun mä tästä selviän, niin mä oon tosi paljon viisaampi ja tiedätkö, kokonaisempi ja tiedostan tosi paljon enemmän omia voimavaroja ja tunnen itseäni enemmän. Nimenomaan. Ja niin siinä kävi. Joo, ja ehkä se olikin just semmoinen, että hei, nyt sun pitää. Niin. Sun pitää vähän kaivella sitä. Ja mun oli pakko myöskin muuttua. Kyllä. Tiedätkö, että jos elämä jotenkin kulkee, tai tiedätkö, että siinä on just jotain tämmöistä ahdistusta tai tämmöistä, niin joku ei ole silloin hyvin. Joku ei ole hyvin ja silloin on pakko tehdä joku muutos siihen. Se ei auta, että sä meet sitä elämää vaan eteenpäin, koska tuskin se ahdistus siitä loppuu, jos ei sitä millään tavalla käsitellä ja tehdä muutoksia. Ja muutos ei ole ikinä helppo. Se ei ole ikinä helppo eikä mukava, vaan se on yleensä tosi vaikea, raskas ja ihan perseestä. Niin ja siksi kun sä menet sinne epämukavuusalueelle, niin silloin se henkinen kasvu tapahtuu. Kyllä, ja sitten sä opit tavallaan elämään semmoista elämää, mitä sun kroppa ja mieli tässä hetkessä tarvitsee. Kyllä. Et se on tosi no siis me saadaan meidän vanhemmilta ne lähtökohdat elämään ja he opettaa meidät kävelemään ja he opettaa meidät syömään tiettyä ravintoa ja opiskelemaan ja koulusta taas sitten omat juttunsa. Mutta sitten kun sä tuut siihen aikuisuuteen, niin sitten sullahan on ne vapaat kädet tehdä sun elämästä just sellaista, kun sä haluat. Ja sitten monesti sä vaan
tavallaan jatkat sitä, mitä sä oot sieltä niin kuin synnyinkodista saanut. Ja sit se ei välttämättä todellakaan toimi sille aikuiselle sinulle. Niin sit täytyy niin kuin opetella itse ottaa vastuu niin kuin just niin kuin omasta elämästä ja kaikesta. Ja lähteä rakentamaan sen oman näköistä niin kuin arkea ja elämää. Joo, ja toi on just niin kuin se, että mä en nyt taas muista, sanoinko mä tämän tässä siinä viimekin podissa, kun mitä nauhoitettiin, vai oliko joku toinen asia, mutta nyt mä en taas ihan muista, että miten tämä menee nyt tämä lause, että jos tämä kuulostaa jotenkin hassulta. Mutta siis just tuohon niin vanhemmuuteen ja siihen niin kuin ihmisen omaan niin kuin kasvuun ja siihen niin, että vaikka sun vanhemmat olisi ollut ja tehnyt niin kuin mitä, niin se ei ole heidän tehtävä niin kuin aikuisena sua korjata. Joo, ei. Niin, vaikka sen koska mä ajattelen sillä lailla, että jos joku sut on niin kuin rikkonut, niin tiedätkö tavallaan, voiko hän sut niin kuin lopullisen, voiko hän korjata sut tavallaan? Kun mä jotenkin niin kuin mietin sitä, että vaikka oma isän niin kuin kohdalla, että jos hän olisi niin kuin multa niin kuin nyt sit vaikka tänä vuonna, niin kuin tiedätkö, jos hän olisi vielä elossa ja ollut sillä, että anteeksi, että mä oon tosi pahoillani, niin ei se muuta sitä, mitä on ollut. Nimenomaan. Ei se muuta sitä niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että se ei ole se avain siihen sun onneen se, että sun vanhempi pyytää, tai mä ajattelen, että voisi jollekin olla, mutta mulle se ei niin kuin, että totta kai se olisi niin kuin kiva ja ihana, mutta että mitä se muuttaisi? Niin tavallaan, ja sit sä oot jo niin pitkällä sen henkisen kasvun kanssa, että totta kai se varmasti lämmittäisi sydäntä. Kyllä. Ja se tuntuisi ihanalta ja sä näkisit se hänet tavallaan vähän eri valossa. Mutta niin kuin, että sä olet jo antanut anteeksi niin kuin tässä vaiheessa. Niin, ja sitten tavallaan, että mun on pitänyt niin kuin itse kasvaa ja itse niin kuin käsitellä niitä asioita. Ja se on mun mielestä niin kuin tosi iso kulmakivi niin kuin hyvinvoinnissa, että se hyvinvoinnin vastuu on oikeasti sinulla itselläsi. Nimenomaan. Ja tästä mä haluan niin kuin sanoa esimerkiksi sen, mikä mun ärsyttää niin kuin tosi paljon, on tämä, missä puhutaan, että kaikilla ei ole samaa 24 tuntia vuorokaudessa. Niin mä en tiedä, mitä mieltä sä oot, mutta mä oon niin kuin 100% sitä mieltä, että kaikilla on samat 24 tuntia vuorokaudessa, koska mehän ei voida aikaa kontrolloida. Ei. Me ei voida aikaa kontrolloida. Sulla on sellainen ilme, että sä sanot kohta jotain. Mutta mä ajattelen sen niin, että jokainenhan meistä joko on tehnyt omia valintoja tai joku universumi on päättänyt meidän puolesta jotain, mitä meidän elämässä on niin kuin tapahtunut. Niin kuin tiedätkö. Mutta silti ei se poista sitä tosiasiaa, että kyllä meillä kaikilla on se 24 tuntia tässä vuorokaudessa. Mutta me ollaan tehty ehkä valintoja, toisenlaisia valintoja, mikä joku toinen on tehnyt. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä ei ehkä ole mahdollisuutta käyttää sitä aikaa samalla tavalla kuin nyt sitten jollain muulla. Jos me verrataan vaikka nyt suurperheäitiä ja sitten me verrataan 20 teiniä, kenellä ei ole niin kuin edes sitä poikaystävää. Niin heillä on se sama 24 tuntia, mutta he on valinnut heidän elämässään käyttää sen ajan eri tavalla. Nimenomaan, joo. Siis kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä meillä niin kuin sä et voi hallita aikaa, mutta sä voit hallita tehtäviä ja just sitä, mitä sä niin kuin oikeasti, minkälaisia valintoja sä teet. Kyllä. Missä vaiheessa sä heräät, toinen voi nukkua vaikka sen 12 tuntia siitä 24 tunnista, niin totta kai sulla on vähemmän aikaa sen jälkeen. Ja jos me mietitään vaikka sinua, että sä olet suurperheen äiti, teillä on 3 lasta, eikö se luokitella niin kuin suurperheeksi? Kyllä se varmaan tänä päivänä joo. Niin sun mies on yrittäjä, tekee reissuhommaa ja on niin kuin näin. Sulla on oma yritys ja sulla on tosiaan ne 3 lasta siellä, niin paljonko niitä tekosyitä tulee sun kerrottua itsellesi tai muille? No ei, siis kyllä mä havahdun melkein päivittäin siihen, että on niinku kulunut vuorokausi ja mä en ole istahtanut. Mä oon vaan kattonut sitä sohvaa silleen ja tehnyt asioita. Tonne. niin. Mutta sitten just se, että tavallaan sit kun mä istahdan, niin sit mä niinku palkitsen itteni siitä päivästä sillä mun ihan superluokan iltapalalla, niin mä istahdan siihen alas. Niin sit mä oon silleen ihan sairaan tyytyväinen, koska mitä kaikkea mä olen saanut aikaa. Ja se on se mun hetki tavallaan pysähtyä siitä päivästä, että siis vitsi, että mä oon niinku tehnyt tätä tai vienyt näitä asioita eteenpäin, harrastanut liikuntaa, ollut lasten kanssa, tukenut heidän liikkumista, koulunkäyntiä ja kaikkea, niin siis se on niin palkitsevaa, että siis vaikka missä elämäntilanteessa sä oot, niin se pysähtyminen ja se niinku kattominen
tavallaan, että sä et voi muuttaa enää sitä mennyttä ja sitä päivää. Sä et voi muuttaa, mutta sä voit valita, että huomenna mä teen eri tavalla. Ja se on niinku siis ehkä se just, että niinku, minkä takia vaikka olen päässyt elämässä tähän pisteeseen, niin kyllä mulla on ollut oikeasti kans tosi synkkiä hetkiä. Mulla ei ole ollut ahdistuneisuus, paniikkihässäkään, mutta kyllä mulla on ollut niinku valtavia sydänsuruja ja siis mä olen niinku ajatellut, että mun sydän halkeaa. Niinku, että se on niinku ollut niin vahva fyysinen tunne. Ja mulla on sydämen kanssa muutenkin ollut ongelmia. Mulla on nyt rytmihäiriöitä ja tehty se ablaatio 2 kertaa. Ja niinku, että siis jotenkin ne sydänongelmat on mun niinku tavallaan se, että joo mä voin tavallaan ajatella, että miltä se ahdistuneisuus tai paniikkihäiriö voi tuntua. Mutta niinku se, miltä sydän surut tuntuu, niin ne on niin murskaavia. Että kyllä mäkin olen ollut tosi synkissä paikoissa, mutta sitten just, että silloinkin niin keskittyy vaan siihen läsnäoloon. Ja siihen, niinku, että mulla on aina ollut ne lapset, että mä oon ollut 24, kun mä oon saanut mun ekan lapsen. Niin mulla on ollut tosi isoja niinku, kaiken näköisiä vaivoja ja muuta, mutta mä en ole antanut niiden tavalla niinku lamaannuttaa itteeni. Että siitä huolimatta olen niinku päivästä toiseen toistanut semmoisia tiettyjä tehtäviä, tiettyjä asioita, halannut hirveästi lapsia ja ottanut niinku kaiken läheisyyden ja kaiken niinku rakkauden niinku heistä. Ja sen avulla sitten niinku selvinnyt siitä niinku niistä sykimmistä ajoista ja liikunta. Liikunta on niinku toinen. Mutta kyllä no äitiys ylipäätänsä ei ole helppoa, että siitä huolimatta miltä susta tuntuu, niin sun täytyy pystyä olla äiti ja sun täytyy pystyä selviytymään niistä tietyistä askareista. Niin mä uskon, että se on ehkä niinku se isoin kasvu, että sä et voi vaan niinku jättää asioita tekemättä. Mä muistan joskus esimerkiksi vaikka kun mun eka lapsi syntyi, mä olin se 24 ja joku roskiksen vieminenkin tuntui hirvittävän raskaalta. Mutta silloin on joku niinku oikeasti kyllä pielessä, jos roskiksen vieminen tuntuu. Elämä muuttui ihan niinku totaalisesti. Niin, ja, siis silloin just niinku, että ei nyt ehkä pielessä ole väärä sana, mutta että tavallaan silloin sulla on ehkä niinku liikaa ja sä oot niinku kuormittunut. Toki kun sä saat sen ensimmäisen lapsen, niin se elämähän heittää niinku aivan. Niin paljon. Niin. Mutta pakko sanoa tuohon, kun sä sanoit tuosta, että ensimmäinen kerta, kun sä istahat on silloin niinku illalla, niin se on mun mielestä vähän huolestuttavaa. Pikkusen huolestuttavaa, koska niin just tuon oman ahdistuspaniikkihäiriöasian niin kautta, niin tuli ihan semmoinen erilainen niin perspektiivi, koska mäkin olen aina ollut semmoinen niin tekijä ja mä niin siihen saakka niin tavallaan, olinko mä nyt sitten 28, niin mä olin niin tavallaan sellainen ihminen, että mä en niin kauheasti pysähtynyt, mä vaan meni. Niin se opetti mulle tavallaan sit sitä sellaista, että on ihan ok, että se niinku pysähtyä. Ja siitä, että sulla voi tulla niinku tavallaan hyvä fiilis, vaikka sä et ois niinku koko päivää touhunut ja tehnyt. Siis ehdottomasti. Niin. Ja kyllä mullakin esimerkiksi joululomalla oli semmoisia. Esimerkiksi hänellä on joululomalla nyt kerran vuoteen ollut sellainen, että hän on istunut sinne sohvalle kerran päivässä ennen sitä iltapäivää. Tiedoksenne. No siis silloin mä halusin olla kaikille läheisille läsnä. Niin kyllä. Niin mähän tein niinku aivan minimi. Mutta siis jaksan kyllä olla rennosti ja istua, mutta sitten pitkäjaksoisesti niin se ei vaan siis toimi mulla. Et mä niinku tiedän ne asiat, mitä pitää tulla tehdyksi ja sitten vaan kasaantuu. Joo, no sehän on siinä, se käy niinku, että sit jos niinku, no mä eilen tein itse asiassa itselleni nyt pitkästä aikaa. Mulla on siis kalenteri, minulla on papelikalenteri ja niin eilen siis havahduin jotenkin niinku siihen, että okei, että tämä paperikalenteri toimii nyt, niinku, että mä tiedän, missä mun pitää olla mihinkin aikaan, mutta mulla pitää olla niinku nyt erillinen niinku to-do-lista, koska mulla on tällä hetkellä niin paljon, mulla on koulut ja valmennukset ja on raksaprojektit ja on lapsen asiat, on omat asiat, on niinku, tässä on niin hirvittävästi näitä juttuja, että mä en niinku pelkään tavallaan tämän kalenterin avulla niinku selviä. Ja niin mä tein sellaisen to-do-listan itselleni, koska
niin kun, mä oon huomannut sen, että jos mulla on niin kun tosi paljon niitä asioita, niin sitten ne vaan vaeltelee tuolla mun päässä ne asiat ja mä ärsyynyn siitä, että miksi mä en nyt tee niitä asioita ja mistä mä nyt aloittaisin ja tiedätkö niin kuin näin. Niin se to-do-lista, niin mä sain kaikki asiat tehtyä, mitä mun pitikin sen niin kuin aamupäivän aikana saada tehtyä. Ja se aika, mikä mulla siihen meni, oli hyvin paljon vähemmän kuin mitä esimerkiksi aikaisemmin olisi mennyt, koska niin kuin sit siinä käy sillä, että sit mä oon näin yhtäkkiä vaan. Mä jotain Instagramia selää, sit mä taas oon tekemässä jotain. Sitten mä oonkin jossain toisessa tehtävässä ja voisi kuvitella, että mulla on ADHD, mutta minulla ei ole. Se on tutkittu, että sitä ei ole, tiedoksenne. Että ihan tavallinenkin ihminen voi tehdä tällä tavalla, että tämä on myös yksi asia, mistä mä voisin niin kuin, tehdä toisen podcast. Joo, siis mä tunnistan tuon, ei mullakaan tietääkseni ole, ei ole tutkittu, mutta ei tietääkseni ole, mutta siis toi on tossa, niinku keskeytyksethän vie hirveästi sit loppupeleissä siitä päivästä niitä minuutteja, tunteja, näin. Niin toi just silloin, kun sulla on sillä niinku plattarilla paljon, niin nimenomaan älä anna niiden vaellella siellä mielessä, koska se kuormittaa ja se aiheuttaa sitä aivosumua ja se aiheuttaa sen jopa ihan fyysisen paineen tonne otsalohkoon. Et sit kun sä niinku tavallaan jäsennät ne siihen listaksi, niin ihan sama, saatko sä niinku päiväaikana niitä tehtyä, mutta hei, ne siirtyy siitä seuraavallekin päivälle ja sit sulla on jo selkeä suunnitelma. Niin se on niinku siis just toi, niinku, että sä voit hallita niitä tehtäviä, mutta et sitä aikaa. Ja se on mitä tosi paljon niinku omissa coachingeissa esimerkiksi justiin harjoitellaan. Joo, ja siis mähän osaan tämän tosi hyvin niinku asiakkaiden kanssa. Mutta kato siis suutarin lapsella ei ole kenkiä. Näinhän se joskus siis menee. Mutta joo, nyt on kyllä tällä hetkellä sellainen niinku tilanne, että siinä tarjottimella on niinku tosi paljon, tosi paljon erilaisia juttuja. Ja sitten siihen lisäksi vielä tavallaan päässä käyvät niinku, tai vilisivät uudet ideat ja ajatukset ja niinku tämmöiset. Niin, mutta kyllä se tästä. Joo. Ja siis mullakin tulee semmoisia luovia vaiheita, että silloin justiin niin nyt esimerkiksi on semmoinen tämä vuoden alku, että mulla on niin hirveästi just inspiraatiota ja luovuus kukkii oikein ja mä laitan ääniviestejä itselleni tai tonne nauhuriin ja että mä en unohda niitä, kun ne tulee jossain tuolla ihan ihmeellisissä paikoissa. Mutta siis just se, että tavallaan niitä vaiheita tulee. Sitten tulee taas se vaihe, kun se on niinku aivan takkityhjä. Niin. Silloin ei ole mitään annettavaa kenellekään. Ei ole mitään annettavaa, ei luovuutta, ei minkään näköistä. Ja sitten se on kiva, kun siihen kohtaan sun pitäisi vielä olla joskus luova. Että tulee joku vaikka sellainen, no vaikka mulla on joku yhteistyö tai joku tämmöinen tuonne somen puolelle, niin sit sä oot vaan sillä, että ei saatana. Että mä en keksi mitään muuta kuin tähän oikeasti, että tää paita on vihreä. Joo. Osta se paita, kyllä. Tiedätkö? Niin se on sitten sillä aika. Ja sitten kun just on niin paljon sitä sisällön tuotantoa ja sitten, että miten sä oot uniikki ja näin, niin kyllä siitäkin varmasti se painekin ottaa osansa. Kyllä. No, mutta mennäänpä siihen, että mitä se hyvinvointi merkitsee sulle nyt versus ennen? No siis sehän merkitsee kaikkea ja ehkä yksi semmoinen isoin asia, mitä on itse tässä oivaltanut, niin on se, että sun ei tarvitse käydä 7 kertaa viikossa salilla, jotta sä voit voida hyvin. Että isoimpia ehkä semmoisia hyvinvointiin liittyviä asioita niin on just esimerkiksi tämmöinen kalenteriointi ja to-do-listat ja laadukas uni ja sitten laadukas ruoka. Että mä ajattelen, että niiden kaikista tärkeimpänä mä pidän ennemmin sitä ruokaa ja sitä unta ja sitten vasta seuraavaksi tulee se liikunta. Että mut jotenkin mä ajattelen sillä, että jokaisen pitää kuitenkin ehkä siinä omassa elämässään käydä ne vaiheet läpi just semmosena, kun ne on siihen elämään tulossa. Nimenomaan. Että nämä on mun mielestä sellaisia asioita, että nämä on elämäntapa, nimenomaan elämäntapa. Todellakin. Ja jos ei sulla ole itselläsi sellaista se on vähän sama asia nyt, kun sä vetät siitä nyt röökiä ja mä sanon sulle, että nyt sä lopetat ton röökin. Ja jos ei sua kiinnosta lopettaa sitä röökiä, niin sä et lopeta sitä röökiä. Et sit kun sulla itselläsi tulee se inspiraatio siihen, että hei, että nyt mä muuten lopetan tämän röökin, niin silloin se on kauaskantoisempi
ajatus. Ja semmoinen, mikä voi niin kuin onnistua paljon paremmin, koska se on sun oma idea ja sun oma ajatus. Ja silloin, kun se on ihmisen oma ajatus ja oma idea, niin ne toimii. Niin mä ajattelen vähän tätä niin kuin elämäntapa-asiaa niin kuin ja hyvinvointia niin kuin sillä muutenkin, että silloin kun ne asiat on oikeasti sun omia ajatuksia ja omia ideoita niin kuin toteuttaa ja tehdä, niin ne on yleensä paljon niin kuin helpommin. Jotenkin niistä tulee sulle niin kuin se tapa. Niin mä ajattelen siis sillain. Että sä voit esimerkiksi mennä johonkin valmennukseen ja joku valmentaja sanoo sulle 12 viikkoa, että nyt sä teet näin ja näin ja näin ja näin ja näin ja sä jonkun ohjeen mukaan niin kuin meet. Ja sit kun se 12 viikkoa ohi, sit sä oot ihan sillä, että ei saatana, missä ne sipsit on. Niin. Koska jos se ei ole tullut sulle niin kuin tänne ja harvemmin 12 viikossa nyt kerkee kenellekään tulla mitään elämäntapaa. Mutta joo, se on ehkä sellainen, saiko tästä nyt mitään kiinni? Tämä oli vähän tämmöinen rönsyilevä. No ei, kyllä mä ainakin sen siitä niinku hyvin selväksi sen, että niinku, et tavallaan se oma matka on niinku se kaikista niinku isoin merkitys siitä, että miten se sun niinku hyvinvointi on muuttunut, eikä silleen, että sä voit niinku just pikajuosta tai pikakelata sitä tai muuta, että se täytyy kokea. Ne kaikki niinku vaikeat ajat täytyy niinku mennä läpi. Joo, siis ei elämän kuulu olla helppoa. Ei. Siis se on niinku mun mielestä jotenkin sellainen niinku, siis, ja mitä näkee niinku nykypäivän niinku lapsilla, jotenkin nuorilla ja niinku, ei nyt kaikilla, mutta tosi paljon, niinku, mitä paljon tuolla somessakin ja tuolla niinku puhutaan, että et yritetään niinku silottaa sitä niinku lasten ja et ei niinku pettymyksiä tuoteta ja niinku tiedätkö näin, niin se on mun mielestä ihan hirvittävää, että ihmiset tekee semmoisen karhun palveluksen niinku omille lapsilleen. Joo, mä voin sanoa, että mun vanhemmat ei tehnyt sitä Eikä mulle, enkä mäkään tee mun lapsille. Enkä mäkään tee, niinku todellakaan, että onhan se on niinku tosi kurjaa, kun mä näen niinku vaikka esimerkiksi mun lapsi niinku vinkuu sitä jäätelöä siinä. Ja se, että minä haluan sen jäätelöä. Mä oon sillä, että no sä voit haluta vaikka koiran, mutta meillä ei tule nyt toista koiraa. Niin kuin tiedätkö, etkä sinä ota nyt sitä jäätelöä. Kyllä. Periaatteessa ei tarvitse edes mitään sen enempää selittelyä. Ei. Se, että nyt ei oteta jäätelöä. Ja se tuntuu, että sitten monet vanhemmat varmastikin tekee sen, että ne ei jaksa kuunnella ja sitten ne on sillä, että ne ota. Toki syyllistyy siihen joskus itsekin, mutta hyvin harvoin. Kyllä. Mutta joo, mites tämä nyt tähän taas jotenkin meni tähän lapsiasiaan tämä meidän keskustelu? Lapset on iso osa meidän elämää. No on kyllä, joo ja varmaan aika monen muunkin. Ja se vaikuttaa kyllä siihen, että kyllä mä huomaan tavallaan just itse, että jos mä oon nukkunut huonosti, mä oon syönyt huonosti tai jos mä en ole päässyt yhtään liikkumaan tai jos mä oon liikkunut liikaa, että mä en ole niinku balanssissa, niin kyllä mä niinku oon sitten semmoinen vähän kireäpipone mamma silloin kotona. Ehdottomasti. Siis mulla vaikuttaa niinku eniten ehkä se liikunta-aspekti justiin, että kun sulla toi järjestys meni tolleen, niin mulla se ehkä menee justiin niinku silleen, että se on se liikunta ensin. Sitten on niinku uni ja sitten niinku ravinto. Ja ravinto on ei yhtään väheksymättä. Niin kun mä opin siitä koko ajan enemmän ja enemmän ja tavallaan se oli se syy, miksi mä lähdin vaikka coaching-opintoihin, että mä halusin tietää lisää ravinnosta. Koska se on meidän polttoainetta. Niin. Siis ja nimenomaan ruuastahan sun pitäisi osata ajatella niin, että tavallaan sä syöt, jotta sä voit elää. Nimenomaan. Sä et elää, jotta sä voit syödä. Kyllä ja sillä on niin hirveä merkititys vaikka näihin meidän terveysvaivoihinkin, että kaikki liittyy kehossa kaikkeen ja sitten just se suolistohyvinvointi niin on niinhän sanonta menee, että suolisto on meidän toiset aivot. Niin kyllä se vaan on ja sun pitäisi tavallaan niin kuin ruokkia niitä aivoja niin kuin kanssa ihan niin kuin todella huolellisesti. Joo ja siis mun miehellähän on siis toi sama, että hänellä on se, kyllä se liikunta on niin kuin siellä ykkösenä niin kuin sullakin ja siitä me aika paljon käydään kyllä kotona sitten sellaista niin kuin, mutta että kun monelle ihmiselle se on just myöskin sellainen stressinpurkukeino ja niin kuin siis sellainen. Mulle se on ehdottomasti niin kuin, että mutta mulle ei sitten taas ole. Tiedätkö, se ei ole mulle niinku yhtään sitä. Mutta sä et ehkä ole löytänyt sitä sun lajia, koska jokaiselle joku toimii. Sä et välttämättä ole vielä löytänyt sitä. Koska no mä oon harrastanut tässä aika niinku paljon, mutta esimerkiksi mä en saa mä väitän, että mä en saa liikunnasta. Että jos esimerkiksi mun mies niinku on huonolla tuulella ja se lähtee sinne salille ja se tulee sieltä yleensä aina hyvällä tuulella takaisin, niin mulle ei käy noin.
Vaikka mä kävisin hiihtämässä, luistelemassa, tanssimassa, salilla, lenkillä, mitä vaan. Jos mä oon huonolla tuulla, niin mikään liikunta sitä ei niinku pelasta. Vaikka totta kai mä ymmärrän, että siinä niinku hyvä olo hormonit niinku nousee, mutta silti niinku, niin se ei tee mulle niinku samaa, mitä se tekee mun miehelle niinku toi liikunta. Et mä voin olla siis niinku levätä 3 viikkoa ja käydä vaan ollaan pienellä kävelylenkillä. Se on mulle ihan fine. Kyllä. Se ei mulle niinku minkäännäköinen ongelma, mutta mun mies ei voi tehdä sitä. Joo, en mäkään pysty. Niin. Se on tosi tärkeä. Ja sitten uni on sitten taas niinku mulle se 2, koska se vaikuttaa niin paljon sitten niinku mun sydämen toimintaan. Että mä huomaan, niinku, että jos uni on huono laatusta tai niinku katkonaista, esimerkiksi just silloin joululomalla, miten oli niin ihana olla läheisten kanssa, mutta yöunet kärsi, koska valvoit myöhään ja ei malttanut mennä nukkumaan. Ja sitten se oli vähän punaviiniä, niin se unenlaatukin oli huonoa ja niinku, et siis se oli niinku mun sydämelle tosi niinku raskasta, että ei siis se arki ja rytmi ja 8 tunnin yöunet ja niinku just se, kun mä käyn siis arki ja rutiinit. Sen jälkeen hyvä iltapala, sitten hyvät yöunet ja ne kaikki 3 komponenttia vaikuttaa toisiinsa, koska mulla esimerkiksi, jos mä en mene tekemään niitä mun reenejä, niin silloin mun unin laatu ei ole yhtä hyvää. Nukahtaminen on vaikeampaa, se saattaa niinku se uni-ikkuna häiriintyä, koska mun keho ei ole väsynyt, mun keho niinku vaatii sen liikunnan. Sä kuulostat ihan siis mun mieheltä jotenkin ja mä oon aina vaan sillä niinku, että oh my lord. Niin tiedät, että se ei ole nyt vaan sun mies, ei vaan meitä on enemmän. Kyllä mä olen tiennyt aina, että teitä on enemmän. En mä tiedä, ehkä liioitteliko mä tuossa, kun mä sanoin, että mä voin olla 3 viikkoa liikkumatta, en mä ehkä niin kauan voi olla. Mutta siis niinku, että sillä, että mä voin olla nyt vaikka sen viikon. Jos me mennään vaikka lomamatkalle, niin mä voin olla sen viikon käymättä salilla, mutta sitten taas me käydään ihan joka päivä, vaikka me ollaankin lomalla, niin lenkillä. Esimerkiksi me oltiin just Espanjassa, me käytiin ihan joka aamu tunnin aamulenkki siellä niinku rannassa. Että tavallaan silloin on liikkumatta. No ei, mutta ehkä se niinku, mä en ehkä sitten taas ajattele niinku sitä kävelyä jotenkin itselleni mitenkään, niinku, että no hei mä lähden nyt harrastamaan liikuntaa, vaan se on mulle semmoinen, että mikä kuuluu mun niinku arkeen. Että ehkä mä ajattelin, että jos mä lähden harrastamaan liikuntaa, niin sitten mä lähden hiihtämään tai salille tai jotain niinku tämmöistä. Mutta kyllähän mä niinku lähestulkoon joka päivä käyn sen kävelylenkin tekemässä. Toki kun on se koira, niin siis pitääkin niinku käydä, mutta että niinku niin, mutta tämä on kyllä niin kuin hauska, mutta kyllähän me ihmisethän ollaan erilaisia. Joo, ja eri elämän niin kuin vaiheissa tavallaan, että kyllä mullakin jossakin vaiheessa just kun oli niin kuin henkisellä puolella tosi kuormittavaa ja niin kuin oli terveysongelmia enemmän kuin yksi ihminen tarvitsisi kestää, niin silloin mä hakeuduin esim. Body Balance-ohjaajakoulutukseen ja sitten se niin kuin koukutuin siihen ja olin ihan niin kuin siis siitä joogasta ja tai chiista ja pilateksesta ja mä olin niinku ihan hurmaantunut siitä silleen, että vitsit, että nyt mä opin niinku tekeen oikeasti syvät hengitykset ja mä tunnen mun syvät lihakset ja kaikkea niinku silleen, että miten läsnä sä voit oikeasti sun kehossa olla. Niin niissä tavallaan pääsi niinku siihen ja se oli siis sen kuormittavimman niinku elämänvaiheen niinku parasta antia. Että mä niinku mä haluaisin oikeasti kans niinku siis mä teen siis pilatesta, jonkin verran ja harjoittelen sitä hengitysasiaa, mutta siis just joku, ja joskus myöskin kun joogaa ja body balance, voi luoja, miten ne on tylsiä. Siis ne tuntuu musta body niinku, balance ei ole, tuntuu. Se on aika fyysisesti tosi raskasta. Se on fyysisesti, se on raskasta, mutta kato kun on tottunut tämmöisiin vauhtilajeihin ja vähän niin kuin siis kuntosaliikin. Trust me, I know. Niin se niin kuin se on tuntunut, että mä niinku, sanotaanko näin, että mä oon varmaan nyt niinku viimeiset ehkä 5 vuotta niin opetellut sitä. Joo. Ja se on mun mielestä niinku tänä päivänä, mä tykkään niinku pilateksesta. Siihen mä oon niinku päässyt jo sillä, että okei, tätä mä voin niinku tehdä. Ja tää on niinku kiva. Ja sen mä yleensä sit valitsenkin silloin, jos mä olen kuormittunut. Kyllä. Kun sitten taas mun mies, jos hän on kuormittunut, niin hän lähtee painimaan tai hän lähtee sinne salille. Ja se on niinku hänelle ja mä en voi niinku ymmärtää sitä. Mä oon niinku, että sun pitäisi nyt tehdä jotain rauhallista.
mutta kun se ei niinku rauhoita häntä. Mutta me ollaan erilaisia. Se on totta. Se on totta. Pitää niinku, se ennen kaikkea, mitä pitää niinku ymmärtää just niinku ylipäätänsäkään kaikissa ihmissuhteissa, niin se erilaisuus. Niin, koska kyllä. niinku se, mikä toimii mulle, ei toimi sulle. Sepä. Ja sitten niinku just se ei ole niinku yhtään sen vähäisempää, Ei vaan todellakaan. sun täytyy niinku tavallaan tutustua itteensä Kyllä. ja oppia ne, niinku, mikä ruoka toimii Kyllä. sulle, mikä liikuntamuoto toimii sulle. Jep. Ja miten sä voit optimoida sun yöunet, koska ne on kaikki keinoja tavallaan, että sä voit saada siihen niinku vinkkejä ja näin poispäin, mutta sun on loppupeleissä pakko kuitenkin vaan testata. On, jep. Testata ja niinku pitää ittees niinku vähän niin kuin koekaniinina. Kokeilla kaikkea erilaista ja kyllä se polku sieltä sitten löytyy. Siis tämäpä just, että jos itse ajattelee sillä tavalla, että ai vitsi, että on jotenkin nyt tosi kuormittunut, niin mä oon sillä että mä menen ihan oikeasti nyt tonne peiton alle ja katon jotain ohjelmaa tai no harvemmin nyt nukuun. Mutta jotenkin että hengittelen. Että hengittelen, koska sen mä oon oppinut. Niin sitten just mun mies, jos on samanlaisessa tilanteessa, niin sen on hyvin hankala jäädä siihen tavallaan. Vaan hän tarvii sitten sen, että hän lähtee. Ja toki tilanteita on erilaisia, että kauhean useasti en nyt näe itseäni makaamassa perheen äitinä missään sängyllä ja rentoutumassa, mutta siis sillä että joo, mutta tää on tosi mielenkiintoinen ja tää on ollut tämän mun ahdistuneisuus ja paniikki jutun jälkeinen asia. Että ennen sitä mä olen myöskin tehnyt ja mennyt ja ollut tavallaan lepäämättä tai näin. Että sitten tää on vasta tullut sen jälkeen, että mä oon tavallaan silloin oppinut sen, että okei, että mun ei ole aina hyvä että mun on myös hyvä joskus oikeasti rentoutua ja rauhoittua. Olipas ihana toi muuten, tuli heti sun iskä mieleen. Ai mun ei tarvitse aina liitää. Niin, ihan oikeasti poika sun ei tarvitse aina liitää. Kyllä hänen tarvitsi. Hänen tarvitsi liitää, joo. Siis, mutta tää on just tavallaan sitä, mitä puhuttiin, että se elämä opettaa. Kyllä. Ja mitä sieltä tavallaan tulee kuunnella sitä omaa kehoa ja siis sitä mieltä. Nimenomaan. Ja jos sun mieli sanoo sulle, että paina 100 lasissa, niin sit sä painat. Joo, ja siis kyllä mä kuuntelen mun kehoa. Siihen mä oon oppinut ja siis olen oppinut kantapään kautta todellakin, mutta just se, että mä käyn joka ilta itteni kanssa sen palautekeskustelun ja sen tavallaan, että okei, no silloin kun mulla on ryhmäliikuntaohjauksia, niin mähän en voi päättää, että jaksanko mä mennä vai en. Mähän menen ja mä asetan itteni siihen tilaan, että mä jaksan ja tavallaan hyppään eri kenkiin. Kyllä. Mutta sitten niinä päivinä, kun mulla ei ole, niin mä joka päivä tavallaan asetan sen, että okei, mä kuuntelen mun kehoa, mitä viestejä se antaa ja onko mulla ihan superkuormittava päivä töissä, niin minkälaisen liikunnan mä sitten sinne iltaan lisään. Mutta kyllä esimerkiksi tänään keskiviikko, niin mulla ei ole omia ohjauksia, niin kyllä mä ajattelin mennä salille tekemään reeniä. Salireeni on mulle matalan sykkeen tosi helppoa rasvanpolttoreeniä, että sehän on mulle ihan kevyttä. Koska mä olen tottunut tekemään kovalla temmolla raskaita koko kropan toiminnallisia reenejä ja tanssia ja padelia ja näin poispäin. Niin se salireenihan on mulle semmoinen... Se riippuu mitä siellä salilla tekee. Niin, no mä menen tänään tekee yläkropaa, niin sehän on mulle ihan... Niin, no kukaan nyt yläkropassa tuu edes hikipisaraa. Ei todellakaan. No mutta joillekin tulee ja se riippuu, että minkälaisella volyymilla sä teet sitä treeniä, että ei se aina ole. Mutta just se, että tavallaan ne salireenit, mitä minä mun viikkoliikuntaan lisään, niin ne on just niitä rauhoittavia. Niin. Että ne rauhoittaa sitten mähän tästä en mun siis tempoa. voi esimerkiksi kello 16 jälkeen mennä salille, koska mun sykkeet on sit yön ajan jossain 70. Mulla laskee sykkeet aina yölle johonkin 50. No kyllä mullakin, jos mä en ole käynyt salilla. Mutta mun on käytävä siellä. Tämä on just tavallaan just sitä, että ihmisten keho on niin erilainen, että et en mä vois ja tämäkin asia tuli vasta tavallaan sen paniikkiahdistushäiriöasian jälkeen. Kyllä, että sun keho on pysyvästi kuitenkin muuttunut. On se muuttunut sillä lailla, että mun pitää oikeasti miettiä sitä, että mä voin mennä illalla rauhalliselle kävelylenkille. Mä voin käydä vaikka siis tunnin PK-lenki illalla. Ei siis 6-7 aikaa, ei mitään ongelmaa. Mutta en voi mennä enää kuntosalille, vaikka tekemään edes sitä yläkroppaa. Koska se vaikuttaa mulla niin vahvasti sit niihin yöuniin. Se on vähän ärsyttävää.
Mutta sitten mä myöskin koen, että mä oon niin kuin parhaimmillani itse niin kuin aamulla ja päivällä, että menen tästä nyt suoraan niin kuin salille. Ihanaa. Että niin kuin, mutta tämä on varmaan niinku just se syy, että koska meitä ollaan niin erilaisia ja se on tosi hyvä, että me varsinkin ollaan erilaisia, koska siis tähän vaikuttaa nyt tälleen aikuisiällä tosi paljon esimerkiksi vaikka siihen, mitä me yhdessä tehdään. Niin kuin hyvinvointimessut tulee tänäkin vuonna, nyt me järjestetään ne toisen kerran. Ja mehän luvattiin, että tästä tulee perinne ja tästä todellakin tulee perinne. Jep. Niin just se, että minkälaisia yrityksiä me halutaan sinne, niin me halutaan just semmoisia, että kun sä oot semmoisessa umpikujassa, niin sä löydät ne avut. Ja ne on tavallaan helposti saatavilla. Niin se, että miksi me halutaan kasata Hutunkiin semmoinen kattaus, kun me halutaan, niin ihan just omien kokemuksien vuoksi. Kyllä. Se, että niinku, sit kun sä oot siellä umpikujassa, niin sit tavallaan sä tiedät, mihin ottaa yhteyttä tai muuta. Jep. Niin se on kyllä siis, ja se, että me järjestetään, niin mehän järjestetään ne kyllä ihan täydestä sydämestä ja rakkaudesta niin kuin todellakin hyvinvointia kohtaa. Ja nämä kokemukset kyllä vaikuttaa ehdottomasti meidän ystävyyteenkin tälleen aikuisiällä, että tiedetään, että ollaan niin kuin omat savemme ja sytemme niin kuin koettu tässä. Niin, no todella. Todella. Mutta kiitos, että kuuntelit siellä toisella kuulokepuolella tätä meidän Hutunki-kästiä ja jaksoit loppuun asti. Ja kiitos Eve ihan älyttömästi näistä tärkeistä keskusteluista. Ja kiitos. Ja toivotaan, että ne jää nyt oikeasti nauhalle. Kyllä, että 3. kertaa ei tule. Voin kertoa sen. Ja jos tästä jäi sulle edes semmoinen pieni tunne siitä, että sä et ole yksin sun omien haasteiden kanssa, niin silloin tämä hetki oli sen arvoinen. Ja hyvinvointi ei todellakaan ole mikään valmis paketti. Se ei ole itsestäänselvyys eikä se ole se to-do tai suorituslista. Se saa olla keskeneräistä, vaihtelevaa ja välillä myös raskasta. Me järjestetään tosiaan ne messut just siitä syystä ja luodaan siellä semmoinen tila, jossa hyvinvoinnista oikeasti saa puhua rehellisesti ilman painetta olla kunnossa tai valmiimpi. Ja tuodaan sitten ne hyvinvointialan yrittäjät sinne helposti lähestyttäväksi ja sieltä voi löytää sitten apua ja oikeasti työkaluja siihen omaan arkeen. Hutunki-cast jatkuu taas seuraavassa jaksossa ja aina puhutaan hyvinvoinnista rehellisesti, rennosti ja ilman turhia kiiltokuvia. Kiitos super paljon kuulijat ja kiitos Eve. Kiitos. Pitäkää itsestänne huolta ja just siinä kohtaa, missä nyt olette. Kiitos. Kiitos.